10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, peli käy! Nyt sä olet mua rystysi. Joo. Nyt sieltä ainakin tuli kuulla. Ihan suoraan rystysten väliin tohon. Tätsä kaveri! Tätsä kaveri! On näinkin hauskoja. Voi voi. Täältä saa kaveri! Sit puukottamaan. Niin, sit voi puukottaa vielä. Tai heittää granaatteja. Täällä on tippunei. Joo, raato. Täällä on tippunei. Täällä on tippunei. Susi. Susi, selvä. Susi. Ai. Sinne päin vai tänne päin? Mä tulin sieltä. Okei, sinne päin sit. Omihan oli ainakin kaksi. Okei. Okay. Sehän on tullut tässä, kun me passaan. Joo. Joo, siellä talli ovella oli aika. Susi. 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 Okei. Susi. It's case. This is case. We should have called. Pitäis olla kaikki, mutta sieltä yhdeltä loppu kuulat mun mielestä. It's five here, one round. Yeah, it's everything. That's all. Siinä oli kaikki vai? Joo, okei. Okay. Joo, peli ohi!